Paljon puhutaan sosiaalisen median algoritmeista, ja algoritmihan voi tiivistää siihen, että se on tämmöinen sääntöjoukko, minkä mukaan esimerkiksi somepalveluissa niin sitten valikoidaan meille sitä, että mitä just meidän feedistä näkyy, tai mitä vaikkapa seuraavaksi meille suositellaan YouTubesta katsottavaksi. Ja tietenkin monen somepalvelun siinä kohtaa, kun sä avaat sen, niin mitä sisältöä sä siinä näet. Monesti ajatellaan, että ne on vain pelkästään niitä suosittuja, mutta siihen vaikuttaa monta muutakin asiaa, että se pyrkii ikään kuin synkronoimaan siihen, että mitä me ollaan, mistä me ollaan kiinnostuneita tai keiden kanssa me ollaan aikaisemmin oltu yhteydessä. Algoritmissa pitää huomata se, että se toimii sen palvelun tekijän tavoitteiden mukaisesti. Se ei itse asiassa mieti sitä, että sä haluat seurata sun kavereita tai haluat saada sua kiinnostavaa sisältöä, vaan sehän pyrkii optimoimaan sen ajan, mitä siinä palvelussa oot. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, minun mielestä, että se rikkoo sen sosiaalisen verkoston merkityksen. Siis sähän seuraat somessa ihmisiä sen takia, että sä haluat jatkossa saada heidän julkaisunsa. Mutta algoritmi valitseekin sulle ne julkaisut, mitä sä näet siellä palvelussa. Eli se on ikään kuin tämmöinen näkymätön käsi, joka napsii sen jonkun tavoitteiden mukaisesti joillakin säännöillä niitä asioita, mitä sä tulet näkemään siellä sun feedissä. Koska sä oot tuosta käyttäjästä kiinnostunut, sulle näyttää jatkossa enemmän sen julkaisuja. Myöskin sitä kautta, että noissa kuvissa ja videoissa oli tällaisia hashtageja, sä näet enemmän niihin hashtageihin liittyviä sisältöjä. Ja myöskin se pyrkii katsomaan sitä, että kehen sä oot yhteydessä, niin mistä tavallaan se sun viiteryhmästä tai se sun kaveriporukkas tykkäilee, niin nehän nousee myös esille algoritmin kautta. Alun perin algoritmit lisättiin näihin somepalveluihin sitä kautta, että ihmiset ikään kuin pysty seuraamaan vielä useampia tahoja. Koska jos ajatellaan, että seuraat vaikka montaa tuhatta ihmistä Instassa, niin jos ne kaikki viestit tulisi sulle siihen sun Instan etusivulle, niin ethän sä ehtis lukea sitä kaikkea. Kyllä jossakin määrin se algoritmi myös oikeasti pyrkiikin nimenomaan nostaa esiin niitä aiheita, mihin sä oot aikaisemmin ollut kiinnostunut. Kun me ollaan somessa, niin meidän kannattaa aina seurata sitä meidän omaa käyttäytymistä ja miettiä, että miksi me toimitaan näin. Varsinkin jos tulee se voimakas tunnereaktio, niin silloin monesti on kyse siitä, että joku on halunnut synnyttää meissä sen tunnereaktion. Ja varsinkin silloin niin kannattaa laskea 10 tai odottaa hetkiä ennen kuin lähtee siihen reagoimaan. Mietitään, että se algoritmi nimenomaan huomioi sen, että miten ihmiset reagoi asioihin. Nimenomaan kommentoi ja ennen muuta kommentoi, mutta toki tykkäyksetkin lasketaan. Itse asiassa kaikista tehokkain reaktio on se, että synnytetään suuttumusta tai jopa vihaa. Sulla saadaan mahdollisimman voimakas tunnereaktio aikaiseksi, niin silloinhan sä oot tosi valmis jakamaan ja tykkäämään ja kommentoimaan. Kannustaa jokaista nuorta siihen, että keskustelkaa näistä someasioista ihan myöskin kotona vanhempien kanssa, koska ne teidän aikuiset siellä kotona, niin ne on itse asiassa aika ulkona siitä, mitä siellä teidän somessa tapahtuu. Ne käyttää ihan erityyppisiä palveluita. Ne osaa myöskin tarvittaessa auttaa siihen, jos somessa tapahtuu jotakin ikävää, on se mitä tahansa. Toki sen ei ole mikään pakko olla se oma vanhempi, ja joskus on kuullut, että viimeisenä mennään niille omille vanhemmille kertoa, mitä somessa tapahtuu, että se voi yhtä vielä olla vaikka koulukuraattori tai opettaja.